huomenta Kanavan seuraajat. Ja täällä on vähän sateinen keli. Mä olen tässä kävelyllä. Tuossa on toi päivän ensimmäinen tapaaminen monista. Ja sen kerkesi tulla ihmettelyitä edelliseen videoon, että mikä juttu, miksi englanniksi ja näin tuosta. Mä vähän avaan sitä juttua teille, jotka sitä ihmettelette. Te, jotka ette tiedä, niin mä seuraan tosi paljon Yhdysvaltain politiikkaa, Yhdysvaltain uutisia ja mitä siellä tapahtuu. Niin tämä juttu nyt liittyy vähän siihen, että mä kokeilen, että millainen YouTuben algoritmi ylipäätään tarttuu. Koska tää on nyt ihan siis niin joka puolella siellä päin. Niin mä katson, että tuleeko siitä sitten ulkomaalaisia katselukertoja. Tai ihan vaan kokeiluilla. Mutta juttu on semmonen, että tehän tiedät, että siellä on niitä uutistoimistoja, lähinnä kaapeli, eli CNN, MSNBC, Fox News ja niin edelleen. Nyt sitten CNN erotti perjantaina Don Lemonin. Se ei ollut niinkään iso uutinen, se ei ollut niin tykätty. Mutta sitten Fox News erotti Tucker Carlsonin, joka oli erittäin piditty toimittaja. Ja tämä kaikki liittyy tähän demokraattien mädännäisyyden paljastamiseen ja siihen tammikuun 6. 2020 siihen liittyen, kun se sai käsinsä, niin kuin se McCarthyltä, kongressin puheenjohtajalta, sai niitä kuvamateriaalia sitten, mikä todisti sen, että amerikkalaisille on valehdeltu siitä asiasta pari vuotta jo. Korjatkaa joku, jos mä oon noussut päivä vuosiluvussa väärässä. En nyt muista lennosta, enkä pääse tarkistaa. Mutta näihin nämä kaikki liittyy. Sitten tämä woke mafia ja painostuksesta, niin Fox News, sinähän omistaa tämä Murdoch, niin häntä painostettiin sitten ilmeisesti, tai jotain muuta on painostettu, niin sitten ei vaan mä toi Tucker Carlsonin pihalle. Kaveri on ollut kaikkien aikojen katsotuin ohjelma. Hänellä on ollut siinä 8 aikaa, heidän paikallista aikaa ohjelma. Se on ollut kaikkien aikojen suosituin tilastojen valossa. Mikä järki tässä? No, Foxin osake romahti, yllätys. Siinä ihan hetkessä, olisiko joku miljardi, mikä siinä oli romahdus. Kaiken kaikkiaan markkina-arvosta, no Fox on tietysti silloin rahaa vähän enemmänkin. Ja se, mihin mä viittasin tähän Bud Lightiin, oli tämä, että Bud Light, Anheuser-Busch, emoyhtiöni päätti tehdä yhteistyötä tämän Dylan Mulvaneyn kanssa, joka on tämmönen teko-trans-ihminen, että hän juhlisti 365. päivää naiseudesta. Tämä on tämmönen influenssari, somejulkis eräänlaisesti, joka tekee ihan himmeästi rahaa sillä omalla jutullaan. Ja he päätti sitten tehdä yhteistyötä tästä, niin ihmiset päätti sitten jaloillaan äänestää, että he eivät osta Bud Lightia. Bud Light ja Anheuser-Busch, niiden osake romahti 7 miljardia, kun tämä kampanja julkistettiin. Ja tämä varapresidentti, joka oli ilmeisesti hyväksynyt sen kampanjan, nainen, joka just oli tullut töihin sinne, niin se nyt on ilmeisesti sitten saanut potkut. Ja siitä mä kysyinkin sitten tuossa, että onko tämä
Foxi, uusi Bud Light, eli käykö samalla lailla Foxille. Ja tuolla nyt ihmiset sitten sanoo, että Foxi saattaa mennä jopa konkurssiin tämän takia, että ihmiset lakkaa yksinkertaisesti katsomasta. Siellä on tilauksia lähtenyt ja muuta. Mutta tämmönen pieni avaus. Avaus tuohon mun edelliseen. Ja tosiaan mä kohta tuossa menossa tuonne kokoukseen. Ja täällä on tämmönen... Onneksi nyt ei sada, mutta täällä on kyllä satanut. Mutta ei mitään. Tämmönen kävelyvideo. Ja toivottavasti kuuluu jotenkin, mutta mä en ole ihan varma, miten tämä audiopuoli tässä menee. Mutta ei mitään. Kaikkea hyvää keskiviikkoa sinne ja palaillaan taas täältä seuraava video. Moro!